No niin, eli mitä ne raskasmetallit on? Metallit, joiden tiheys on yli 5 grammaa kuutiosentissä, on luokiteltu raskasmetalleiksi. Ja rakennusmateriaalien kohdalla yleisimpiä raskasmetalleja on arseeni, kadmium, koboltti, kromi, pari, nikkeli, lyijy, antimoni, sinkki ja elohopea. Ja sen lisäksi, että niitä on sitoutuneena niihin materiaaleihin, niin sitten kun materiaaleja rikotaan tai puretaan tai hiotaan, niin sitten niitä voi esiintyä hiukkasina ilmassa ja pinnoilla. Erityisesti pinnoilla pölyyn sitoutuneina, koska nehän on ne metallit raskaampaa kuin ilma ja laskeutuu aika nopeasti. Raskasmetalleille altistutaan usein ihokosketuksen kautta tai sitten sitä pölyä hengittämällä. Ja ne tosiaan kertyy kehoon, ihmisen elimistöön, eläinten, eliöiden elimistöön ja ympäristöön. Yleisin ja tunnistetuin näistä rakennusmateriaaleista, joissa on raskasmetalleja, on varmastikin maalit. Ja maaleissa voi esiintyä oikeastaan mitä tahansa näistä raskasmetalleista. Ja niitä on lisätty sinne sekä korroosionestotarkoituksessa että pigmentteinä. Ja yleisin maaleissa esiintyvä raskasmetalli on lyijy, ja sitä on käytetty sekä ulko- että sisämaaleissa. Tosin Suomessa sen sisäkäyttö on kielletty jo 1929, mutta ulkona käytetty 1960-luvulle asti. Sitten puun kyllästeissä, eli kosteudelle alttiissa ulkorakenteissa käytettävissä puuosissa on käytetty CCA- ja CC-kyllästeitä, joissa on kromia, kuparia ja arseenia. CCA-kyllästeissä A-päätteissä on tätä arseenia, joka on erityisen haitallinen, ja sitä ei ole saanut vuoden 2004 jälkeen luovuttaa kuluttajakäyttöön. Sitten saumauksissa, eli saumamassoissa, on käytetty lyijy-yhdisteitä kovettimina 1980-luvulle asti. Ja niitä saumamassoja löytyy esimerkiksi elementtitalojen julkisivujen saumoista ja liikuntasaumoista. Betoni ja tiili voi myös sisältää raskasmetalleja, ja ne on silloin yleensä päätynyt sinne esimerkiksi teollisuuden öljyvalumista. Ja niitä on sitten arseeni, kadmium, kromi, kupari, lyijy ja seleeni. Erityisesti myös tiilissä sit niissä saumoissa on niitä metalleja, koska ne imeytyy sinne helpommin kuin siihen tiiviimpään tiileen. Sitten muita raskasmetalleja sisältäviä rakennusmateriaaleja lyhyesti on kytkimet, lamput ja lämpömittarit, joissa on elohopeaa, vanhat PVC- ja muovimatot ja potku- ja jalkalistat, niissä voi olla lyijyä. Valurautaviemärien liitoksissa voi olla lyijyliitoksia, ja sitten ruostumattomassa teräksessä on toki itsessään kromia, nikkeliä, vanadiinia ja molybdeenia. Keskeisiä työvaiheita, joissa voidaan altistua raskasmetalleille, sekä niihin liittyviä terveys- ja ympäristöriskejä. Kaikki lähtee liikkeelle haitta-ainetutkimuksesta. Ennen purku- tai korjaustöiden aloittamista on tärkeää selvittää, sisältävätkö rakennuksen materiaalit raskasmetalleja, kuten lyijyä, kromia tai kadmiumia. Näitä voi esiintyä esimerkiksi vanhoissa maaleissa, pinnoitteissa tai rakennusosissa. Haitta-ainetutkimuksen avulla voidaan suunnitella työt turvallisesti, valita oikeat suojausmenetelmät ja estää työntekijöiden tarpeeton altistuminen jo ennakolta. Purkutyöt ja hionta ovat työvaiheita, joissa altistumisriski on usein suurimmillaan. Kun vanhoja maalipintoja, muovimattoja tai puuosia poistetaan, syntyy hienojakoista pölyä. Tämä pöly voi sisältää raskasmetallipartikkeleita, jotka ovat helposti hengitettäviä ja voivat kulkeutua syvälle keuhkoihin. Tästä syystä pölynhallinta, kohdepoisto ja asianmukainen hengityksen suojaus ovat erityisen tärkeitä näissä työvaiheissa. Metallitöissä, kuten hitsauksessa ja rakennusosien leikkaamisessa, syntyy hengitysilmaan nousevaa savua ja kaasua. Tämä sisältää erittäin hienojakoisia metallihiukkasia ja kaasuja, esimerkiksi kromin ja nikkelin yhdisteitä. Ilman riittävää kohdepoistoa ja suojaimia nämä aineet pääsevät helposti hengitysteihin ja aiheuttavat merkittävän terveysriskin.
Vanhojen maalien ja pinnoitteiden poistossa altistumisriski korostuu erityisesti silloin, kun käytetään lämpöä. Kuumentaminen voi aiheuttaa haitallisten aineiden kaasuuntumista, jolloin raskasmetallit eivät ole enää pelkästään pölynä, vaan myös hengitettävänä kaasuna. Näissä työvaiheissa korostuvat hyvä ilmanvaihto, tehokas hengityssuojaus ja työmenetelmien huolellinen valinta. Raskasmetalleja sisältävä purkujäte vaatii erityistä huomiota myös työn jälkeen. Jätteet on lajiteltava erikseen ja toimitettava asianmukaisiin käsittelypaikkoihin. Jos tällainen jäte päätyy väärään paikkaan, se voi aiheuttaa pitkäaikaisia ympäristöhaittoja, kuten maaperän tai vesistön saastumista. Altistuminen raskasmetalleille tapahtuu pääasiassa 3 reittiä pitkin. Tärkein näistä on hengitysilma, mutta altistumista voi tapahtua myös ihokosketuksen kautta tai epäsuorasti, esimerkiksi työvaatteiden mukana. Siksi suojavaatetuksen käyttö ja työmaan hygienia ovat olennainen osa riskien hallintaa. Raskasmetalleille altistuminen voi aiheuttaa sekä lyhytaikaisia että pitkäaikaisia terveysvaikutuksia. Lyhyellä aikavälillä oireena voi esiintyä hengitysteiden ärsytystä tai yskää, mutta pitkäaikainen altistuminen voi johtaa vakavampiin vaikutuksiin, kuten hermostovaurioihin tai elinten toiminnan heikentymiseen. Erityisen vaarallista on se, että monet raskasmetallit kertyvät elimistöön ajan myötä. Ympäristön kannalta raskasmetallit ovat ongelmallisia, koska ne eivät hajoa luonnossa, vaan voivat kertyä eliöihin ja ravintoketjuun. Oikea lajittelu, käsittely ja ennaltaehkäisy ovat siksi keskeisiä keinoja vähentää sekä terveys- että ympäristöriskejä korjausrakentamisessa. Tässä osiossa käsitellään riskien hallintaa ja lainsäädäntöä korjausrakentamisessa, erityisesti raskasmetallien näkökulmasta. Riskien hallinnan päätavoite on yksinkertainen: estää työntekijöiden ja ympäristön altistuminen raskasmetalleille. Samalla varmistetaan, että työt tehdään turvallisesti ja lainmukaisesti, että haitalliset aineet eivät leviä työmaan ulkopuolelle. Riskien hallinta ei koske vain yksittäistä työvaihetta, vaan koko korjaushanketta alusta loppuun. Käytännössä riskien hallinta perustuu ennakointiin ja suunnitteluun. Kaikki alkaa haitta-ainetutkimuksesta ennen töiden aloittamista. Haitta-ainetutkimuksen avulla tunnistetaan etukäteen, missä rakenteissa voi olla raskasmetalleja. Näin purku- ja korjaustöihin voidaan varautua oikein. Raskasmetalleen tunnistamiseen käyttää eri menetelmiä. Yleisin kenttämittaus on XRF-analyysi. XRF on nopea ja ainetta rikkomaton menetelmä. Mittaus voidaan tehdä suoraan rakennusosasta. XRF antaa hyvän yleiskuvan, onko materiaaleissa raskasmetalleja ja millä tasolla. On kuitenkin tärkeää muistaa, että XRF antaa vain suuntaan antavan tuloksen. Se ei yleensä yksin riitä viralliseen jäte- tai riskiluokitukseen. Kun tarvitaan tarkempaa tietoa, siirrytään laboratorioanalyyseihin. Yleisimmin käytetään ICP-OES-menetelmää. ICP-OES on erittäin tarkka analyysi, mutta se vaatii näytteenoton ja esikäsittelyn. Sitä käytetään silloin, kun tuloksella on juridista tai jätehuollollista merkitystä. Erikoistapauksessa voidaan käyttää ICP-MS-menetelmää. Se on vielä herkempi, mutta kalliimpi ja harvemmin tarpeellinen rakennushankkeessa. Kun haitta-ainetutkimuksen tulokset ovat tiedossa, tehdään riskien arviointi. Tällöin arvioidaan, mitkä työvaiheet aiheuttavat suurimman riskin. Raskasmetalleille altistumisen riski on suurimmillaan purku- ja hiontatöissä, eli työvaiheissa, joissa syntyy pölyä tai höyryjä. Myös puutteellinen haitta-ainekartoitus lisää riskiä merkittävästi. Näiden tietojen perusteella valitaan turvalliset työmenetelmät. Tavoitteena on minimoida pölyn ja epäpuhtauksien leviäminen. Työmaa järjestetään riskien mukaan. Tämä tarkoittaa esimerkiksi työalueiden osastointia, alipaineistusta ja työjärjestysten huolellista suunnittelua. Riskien hallintaan kuuluu myös henkilön suojaus. Käytössä ovat P3-luokan hengityksen suojaimet, suojavaatteet ja käsineet. Lisäksi työhygienia kiinnittää erityistä huomiota. Myös jätehuolto suunnitellaan etukäteen. Raskasmetalleja sisältävät materiaalit tunnistetaan ja käsitellään erillään muista rakennusjätteistä. Vastuut on jaettu selkeästi. Rakennuttaja vastaa haitta-ainekartoituksen teettämisestä, työnantaja vastaa turvallisista työmenetelmistä ja ohjeistuksesta. Työntekijän tehtävänä on noudattaa annettuja ohjeita ja määräyksiä.
Lopuksi on hyvä muistaa yksi asia. Riskienhallinnan tavoitteena ei ole poistaa raskasmetalleja rakenteista, vaan hallita niiden käsittely turvallisesti ja lainmukaisesti koko korjausrakentamisprosessin ajan. Raskasmetallit on pitkälti onnistuttu poistamaan nykyaikaisista rakennusmateriaaleista jo pelkästään lainsäädännön toimesta 1990-luvulta alkaen. Uudisrakennuksissa raskasmetallit eivät näin ollen näyttele enää korjausvaiheessa suurta osaa, mutta niin kauan kuin ennen 90-lukua rakennettua tai korjattua rakennuskantaa vielä on, niin kauan myös raskasmetallit näyttelevät tärkeää roolia korjaushankkeessa ja riskianalyysien kokoamisessa. Paras tapa varmistua esimerkiksi vanhan maalin, betonin tai puutavaran raskasmetallipitoisuuksista on lähettää näyte laboratoriotutkimuksiin, joista Santtu siinä jo juuri hetki sitten niitä esitteli. Valitettavasti kokonaan ei olla raskasmetalleista edelleenkään päästä kuitenkaan eroon. Lukuisista parannuksista ja vaarattomiin ainesosiin siirtymisestä huolimatta niitä esiintyy vielä nykyäänkin erityisesti maaleissa ja perinnekorjaamisessa. Esimerkiksi lyijyvalkoisen käyttö on sallittu vielä tänäkin päivänä erikoisluvalla kulttuurihistoriallisten rakennusten restauroinnissa. Suomessa käytettyjen maalien sisältämien vaaralliseksi luokiteltavien metalliyhdisteiden haitta-aineita, eli metalleja, ovat tutkimustyön perusteella juurikin samoja, joita Aino jo tuossa esitelmän aluksi mainitsi, mutta mainittako uudelleen vielä alumiini, antimoni, arseeni, elohopea, kadmium, koboltti, kromi 3, kromi 6, kupari, lyijy, mangaani, molybdeeni, rauta, seleeni, sinkki ja tina. Vaaralliset jätteet käsitellään nykyaikaisilla tekniikoilla termisesti tai fysikaalis-kemiallisesti vaarattomaan muotoon. Raskasmetallit käsitellään vaarallisena jätteenä ja soveltuvilta osin poltetaan ja jalostetaan joko sähköksi tai kaukolämmöksi tai erotellaan uusiokäyttöön silloin kuin mahdollista, esimerkiksi kuparin, sinkin ja nikkelin tapauksessa. Vaaralliset jätteet, joita ei voida hyödyntää, päätyvät loppusijoituspaikkaan.